Hello. Strategian implementoinnin varmistamisessa on kolme pahaa ansaa. Tällaisia on nähty. Kun strategia on valmis, tulee hyvän olon tunne. Ajatellaan, että lähtee omalla painolla eteenpäin. Ei lähde. Ja jotenkin on takki tyhjä. Kun teemoja on pyöritelty, voi tuntua raskalta jatkaa saman asian käsittelyä. Niinkö? Voi tuntua jopa hyvältä, kun voi puhua jostain muusta akuutista asiasta. Voi voi, moni ei pysty pitämään kiinnostusta yllä. Ne, jotka on onnistunut, mitä he tekee toisin? He on rakentanut aktiivisen dialogin. Johtorina katsoo vähintään kuukausittain, mikä on strategisten tavoitteiden tilanne, tsekataan liikennevalot sekä yhden kappaleen kirjoitettu tilanneraportti. Ja hallitus käsittelee strategiaa kvartaaleittain. Kunkin strategisen tavoitteen kohdalla kuunnellaan, miten menee, mitä tehty, mitä seuraavaksi, kysytään ja kerrotaan omat kokemukset. Ei se sen kummempaa ole. Ihan mahdollista tehdä. Älä anna strategian tulen sammua.